No terve. Aika kaunis päivä tänään. Mikäs päivä nyt on? Keskiviikko, 12. Olen aina ilmoitellut näitä päivämääriä, tai yrittänyt muistaa ilmoitella, kun tuli pyyntö, että voisitko aina vähän kertoa, että missä mennään. Nyt mennään tosiaan tässä. Ajattelin, että pitäisiköhän palkita nyt monien odotus ja lähteä tärrättämään Valtraa käyntiin. Siinähän ei ole kun tärrättää sinällä, mehän tiedän, että ei ole kun akku paikalle, niin sehän lähtee. Se ei ole mitään yrittämistä, vaan se on vaan silleen, että ei ole kun käynnistää. Olisikohan täällä joku hyvä akku? Jostain löytyisi semmonen älyissä ole. Riittäisiköhän se tuo Optima? Onkohan tää ladattu? Tää on varmaan ladattu. Olisiko tää älyissä? On siinä varmaan vika. Eikö tuo ollut sen pumpun kanssa? Tää oli pumpun kanssa. On siinä sit vika. Eiköhän tää? Jos ei ole, niin sitten laitetaan joku toinen. Eihän se ole sen kummempaa. Mutta eihän se tommonen sinällä. Just sisään ajettu valametti, niin ei tarvi paljon virtaa, niin sehän tärskähtää siitä. Ei tarvi. Olen niin laiska, niin ajan nyt mönkijällä. On niin raskaita kylvöpäiviä ollut, niin mennään mönkijällä tuohon valametin luo. Onkohan mulla kaikki tarvittavat? No on mulla. On mulla. Pakkipiät. Jätetään semmonen sopiva turvaväli tähän, kun tähän ei tiedä, miten se hyökkää tuolta. Tää on siis talviunillaan edelleen. Tää nyt olisi tästä heräteltävä. Me meinasin, että me... Tässä on semmosia pieniä... Tai pieni ongelma, eihän tässä nyt on muuta, mutta tää eturengas, tää on vaan mennyt puhki. Siis tää oli kyllä kulunut tästä, mutta tää oli ehjä tää rengas, niin tää on nyt parkissa ollessa. Tää on ihan sisuskumiikin on revennyt tuota. No, ei sille mahan mitta. Niin, tosiaan me meinasin, että jos tää saa käyntiin, niin me varovasti ajaa sen tuohon halliovelle ja sitten lyö rengaskonneeseen tuon vanteen, jos sopii. Katsotaan vaikka auton rengas siihen, jos löytyisi vaihtuisi samanlaista molemmille puolille. Ainakin nyt toistaiseksi. Pääsee liikkumaan. Ja sitten mulla on öljyt ja öljysuodattimet ja polttoainesuodattimet. Vai tonne. Öljy on. On siellä öljyä sen verran. Tää on vähän mustana, kun tässä tuo pakosarja vuotaa, niin se siitä vähän supsuttaa, mutta ei se mitään. Puretahan sen verran, että suohan tuo akku tuonne menemään. Thank you.
Sittenhän se joku akku kantossa. Semmonen tilaa siinä ois. Tämän minä vaihoin tämän startille menevän kaapeliin jo. Se oli niin huonossa kunnossa, niin se on nyt siinä uusi. Tässähän on sinällään aika jännä systeemi, että tämä miinusnapa menee tuonne startille ja plussa menee runkoon. En mietiä mikä siinä on. Onko se laturi sitten semmonen vai mikä siinä on? Mut niin se on ollut aina niin ja niin se pitää laittaa, niin se tuntuu toimivan, niin kaipa siihen. Joku osaa sanoa, että mikä se tommonen on. Toisessa siinä 500 valmentissa on ihan normi toisin perin, että miinus maahan ja niin kuin nyt järkiä luulisi sanovan, mutta nostetaan akku paikalla. Eli pistetäänhän nyt tää miinus ensi, en mieti. Miten se muuten tässä pitäisi niin kuin nyt? No, eikö tuolla suurta merkitystä? Kummin päin laitetaan? Se on siinä. Sitten plussa vedetään runkoa. Mene sinne. No. Tuonne suuntaan. Nythän siinä olisi niinku virrat laitettu. Usoutta työttä se lähtee. Ihan varmasti. Positiivisia puoliahan tässä meikäläisen jalassa on silleen, se on shortsit jalassa ja tarvii tänne nokkospuskiin mennä kävelemään. Sitten tällä on hyvä polokin näitä nokkosia. Ei muuten tule rakkuloita kinttuihin. Vähän semmonen karullainen ohjaamo tässä. On se tää vielä laitettu, tää hattu. On vähän valaammimman näköinen. Ei mitään. Nyt on vedettävä S-hihasta. On siellä virta. Ei tuosta avaimesta niin herkkää. Meinaa savumerkkejä antaa. Mutta ainakin kone pyörii, se on positiivista. Huilatahan vähän, niin kohta uusi yritys. Toimisiko se tää pumppu yhtä sais polttoainetta. Kuinka meidän käy? Vähän niinku ois luvannut jo. Uudestaan.
No voi voi voi! Yritähän nyt! Vieläkö? Ei, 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 ei. Lisää virtaa, että pyörittäis räväkemmin. Voi se olla, että se vielä vaihattaa tuon polttoainesuodattimen tuohon, että se lähtöä käyntiin, mutta kyllä minä nyt uskon, kun se jo vähän lupas, että se siitä hyrähtää. Jatketaanhan yrittämistä. Nyt se lähtee. Ei kun ärjähtää vaan. Ei se lähde, niin ei se lähde. Uusi akku, uudet kujeet. Ja sitten on vielä tämmöstä, josta tää nyt uskaltais sinne vähän suihkauttaa. Mie tiiän, että monet on sitä mieltä, että ei pie laittaa ja nyt se särki sen koneen. Mutta, no katsotaan. Kun ei se lähe, niin ei se lähe. Marko tuo starttipuusteri tuolta, niin yritetään nyt vielä sillä. Sitten on vaan jätettävä akkuja lattaukseen ja varmaan vaihdettava tuo polttoaine suodatin ainakin, jos nyt ei näillä konsteilla lähe. Ei tästä tule mitään. Onko se sillä siinä on pakkosyöttö päällä koko ajan, kun se on nappi lähtenyt pois, niin se on niinku olevinna. Eli se on aina? Se on niinku vähän niinku siinä olisi koko ajan. Tähän jos tuo Nissani lyö käyntiin ja ajaa sen tähän ja... Kaapeleilla ja... Itse asiassa minun pitäisi Nissani käyttää tässä, tarjota sitä leimalle. Kuulostaa ihan siltä, että menee heittämällä läpi. Aina vähän kierroksen tuolla. Vaihehan sillä on vapaa kierroksen. Laiskas työrittää. Vähän aikoo terhakasti, vaan sit se. Varmaan tuo polttoaine suodatin pitää vaan. Nyt saa vähän sinne päin.
pilotti auttoi jotakin. Kyllä se varmaan se ne poltti ehkä siitä pois, mutta se niinku ei nyt saa polttoainetta. Niin se varmaan on. Mistäs mies tää? Valutellut kuntaa. No voi vitsi. Tää on aika muhjuneen olla tää polttoaine suora. Niin. Kyllä se vähän löpökin haisee. Tää jo alkaa muistuttaa löpöä. Mistä se johtuu, että ei? Ei sunkaan siellä olisi kuitenkin sit vettä siellä polttoaineen seassa vieläkin, mutta se laskit tuosta pois jonkun verran. Niin, just siihen kun aloit tulla lähelle, niin heti läks. On, mie arvelin mä ajan tuohon hallin ovelle, niin tyhjillä renkaalla pitää sitten ottaa irti ja saa puoltoa tämän. Tää lähti pois vanteelta. Niin lähtö. Pitäisikö se vaihtaa tässä? Saapa nää tunki. Kyllä se, niin, huonolta se näyttää tuon rengas. Se ottaa tuo vanne osumaan. Olisiko sut vimpalin juhto, jos minun jontikas saa etukurman ja paikalla, jos nostaa. Ja pitäisikö kuitenkin ottaa tuosta toisesta valametista, niin laittaa sitten vanteelle ja pistää siihen eri. Käykö se sama vanne tuohon käy? Joo. Nyt tehdään semmonen. Käypi hyvin.
Chup chup chup. Se on siinä. Saipas ne se. Siinä se nyt on. Otettiin tähän halliin, niin pitää tosiaan tehdä huolto tähän öljytvaihtajan nuo suodattimet ja rasvaidut tietysti ja aku voi nyt laittaa lattautumaan tässä ja semmonen. Kyllä se vähän työtä tietetti enemmän kuin me arvelin, mutta kyllä valamettiin voi aina luottaa. Nää ovet on vähän semmoset, me toiselta puolta otin pois ensinnäkin, kun se ei oikein tahtonut kestää kiinni, mutta sitten on myöskin semmonen ongelma, että valametissa on tää kaasu pikkuisen hankalalla paikalla, kun se on tuolla vielä tää jarrupolokimen alla. Ja sitten kun mulla on pikkuisen tää jalka tämmönen, niin me en käytännössä en pysty painamaan proteesilla tuota kaasua, mutta aina käsikaasulla ajoin valametti, niin sit mulla tullut tuo proteesi jalka tänne ulos tästä ovesta, koska aika jyrkkään kulumaan se on hankala survot tuonnekaan väliin ja sitten muuten pitäisi leppua tuossa jarrulla ja sekään nyt ei ole oikein hyvä hiihettä sitä jarruun. Eihän näitä kesällä näitä ovia tarvitse. Tuo nyt on vähän, tuo pakosarja vuotaa tässä aika paljon, että se pitäisi ehkä katsella. Tämä on joskus näköjään, sitä on joskus hitsailtu, mutta tuolla on ihan kunnon reikä. Voisihan tuohon kyllä kahtu ihan pakosarjankin, jos näihin vielä semmosia löytyy. Luulis kannata löytyy. Siinä se on meidän valametti. Toinen suhattiin ainakin käynti. Ihan hyvä fiilis. Toivottavasti te, jotka olette tätä odottaneet, niin olette nyt tyytyväisiä. Ja kyllä me nyt jatkossa yritetään vähän parempaa huolta näistä pitää, että kyllä ne jos katoa alle saisi, niin sekin olisi ihan aika hyvä plussa ja bonus. Mutta pikkuhiljaa vähän laitella kuntoon ja siistimmäksi tätäkin. Niin. Eihän siinä. Tuo on tosiaan, ei näköjään avaimesta lähde käyntiin, mutta ei tule nyt mikään ihmekkä, jos alkaa nämä johot olla tämän näköisiä. Niin sillä voi olla vaikutusta asiaan. Mutta kiitoksia taas katselusta. Pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte. Kysymyksiä ja ajatuksia saapi laittaa sinne kommentteihin. Ja kanavaakin saapi laittaa tilaukseen. Me palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjens.